Moi ja tervetuloa. Jos sä löysit tänne, niin veikkaan, että sun kone on juuri lakannut toimimasta päivityksen jälkeen. Se on aina tosi stressaava hetki, mutta ei hätää, oot tullut just oikeaan paikkaan. Käydään nyt ihan rauhassa läpi, miten tämä homma korjataan. Kuulostaako tutulta? Painoit päivitä, kaikki näytti hyvältä ja seuraavassa käynnistyksessä vastassa onkin musta ruutu tai joku outo virheilmoitus. Jep, se on yllättävän yleistä ja onneksi meillä on tähän toimiva lääke. Se termi kernel panic kuulostaa kyllä todella dramaattiselta, ihan kuin kaikki olisi räjähtänyt. Mutta ei se oikeasti sitä tarkoita. Ajattele sitä ennemminkin niin, että sun käyttöjärjestelmä veti paniikkijarrut päälle, koska se huomasi jotain tosi pahasti vialla. Se on signaali ongelmasta ja onneksi sellaisesta, joka on ihan korjattavissa. No niin, eli lähdetään purkamaan tätä pakettia. Ensimmäiseksi meidän täytyy ymmärtää, mikä siellä oikein meni pieleen ja miksi sun kone ei nyt suostu käynnistymään normaalisti. Kaiken keskiössä on tämä kaveri, Linux-kerneli. Se on käytännössä sun käyttöjärjestelmän aivot. Se on se silta, joka yhdistää ohjelmistot, kuten selaimen tai tekstinkäsittelyohjelman, ja sun koneen fyysisen raudan, eli prosessorin, muistin ja niin edelleen. Ja kun sä päivität järjestelmän, yleensä myös tämä kerneli saa uuden version. Ja tässä se ongelman ydin useimmiten piileekin. Se uusi, kiiltävä kerneli ei välttämättä aina osaa puhua samaa kieltä kaikkien sun koneen vanhempien laiteajureiden kanssa. Erityisesti kolmansien osapuolten ajurit, kuten vaikka Nvidian läytönohjaajan ajurit, on ne klassiset kompastuskivet. Uusi kerneli ja vanha ajuri eivät vaan tule toimeen, ja siitä syntyy konflikti, joka estää koko systeemiä käynnistymästä. Okei, nyt siirrytään teoriasta käytäntöön. Laitetaan Sherlock Holmes hatut päähän, sillä meidän tehtävä on löytää se yksi tietty kernel-versio, joka aiheuttaa tämän koko sotkun. Homma etenee 3 vaiheessa. Ihan ensimmäiseksi käynnistä kone uudelleen ja heti kun se alkaa heräillä, ala naputella ESC- tai SHIFT-näppäintä. Tällä päästään CRUB-käynnistysvalikkoon. Sieltä valitse joku vanhempi aiemmin toiminut kerneli. Kun järjestelmä on sen avulla käynnissä, avataan pääte ja aloitetaan tutkinta. Ja päätteeseen isketään sitten tämä komento. Se mitä tämä tekee on, että se listaa ihan kaikki kerneliversiot, jotka sun koneelle on asennettu. Sun tehtävä on nyt katsoa tätä listaa. Se kaikkein uusin, se jolla on suurin versionumero, on lähes 100 varmasti meidän syyllinen. Se on se, joka tuli sen epäonnistuneen päivityksen mukana. No niin, epäilty on tunnistettu. Nyt on aika siirtyä hoitotoimenpiteisiin. Me poistetaan tämä viallinen kerneli järjestelmästä kirurgisen tarkasti, jotta se ei pääse enää aiheuttamaan harmia. Tässä on se työkalu, jolla operaatio tehdään. Tämä komento ei poista pelkästään sitä itse kerneliä, vaan myös siihen liittyvät header-tiedostot. Ne on vähän niin kuin käyttöohjeita, joita muut laiteajurit tarvitsee toimijakseen oikein. Muista ehdottomasti korvata tuo hakasulkeissa oleva teksti sillä versionumerolla, jonka juuri äsken löysit. Käytännössä se komento voisi näyttää vaikka tältä. Tässä esimerkissä me poistetaan versio 6.11.0-29. Sun oma versionumero on todennäköisesti ihan eri, mutta se rakenne ja idea on täsmälleen sama. Tarkista vielä kerran, että numero on oikein ennen kuin painat enteriä. Mahtavaa työtä! Ollaan jo melkein maalissa. Ennen kuin voidaan kuitenkaan tuulettaa, pitää vielä siivota jäljet ja varmistaa, että järjestelmä tietää, mitä me ollaan just tehty. Tällä todella yksinkertaisella komennolla päivitetään se Grab-käynnistysvalikko. Se ikään kuin skannaa järjestelmän läpi uudelleen, huomaa, että ahaa, yksi kerneli puuttuu ja siivoo sen pois sieltä käynnistysvaihtoehdoista. Tosi tärkeä vaihe, jotta kone ei vahingossakaan yritä enää käynnistyä sillä rikkonaisella versiolla. Ja sitten viimeinen silaus. Käynnistetään kone uudelleen. Tämä komento hoitaa homman, ja kun kone seuraavan kerran käynnistyy, kaikkien meidän tekemien muutosten pitäisi olla voimassa. Ja nyt se totuuden hetki. Kone sammuu, käynnistyy uudelleen, pidetään peukkuja ja ruudulle pitäisi ilmestyä se tuttu ja turvallinen kirjautumisnäyttö. Ja siinä se on, se toimii. Sun järjestelmä käynnistyy nyt automaattisesti siihen vanhempaan ja vakaaseen kerneliin. Onneksi olkoon, sä just pelastit sun Ubuntun ihan itse, aika siistiä, eikö? Okei, akuutti kriisi on nyt ohi, mutta mitä seuraavaksi? Katsotaan ihan nopeasti, miten tästä kannattaa jatkaa, jotta järjestelmä pysyy kunnossa. Nyt kun järjestelmä on taas vakaalla pohjalla, voit ihan turvallisesti ajaa normaalit päivityskomennot. On itse asiassa todella todennäköistä, että kehittäjät on jo julkaisseet uuden, korjatun kernel-version, joka paikkaa sen aiemman ongelman ja toimii sunkin laitteistolla.
On kuitenkin hyvä pitää mielessä, että niin kauan kun käytät näitä kolmannen osapuolen ajureita, on olemassa pieni mahdollisuus, että sama ongelma toistuu joskus tulevaisuudessa jonkun ison kernel-päivityksen yhteydessä. Se on vähän niin kuin osa tämän avoimen lähdekoodin maailman luonnetta. Ja tämä onkin se kaikkein tärkein pointti koko hommassa. Mitä sä teet, kun tämä tilanne tulee vastaan seuraavan kerran? No, nyt sä tiedät. Nyt sulla on työkalut ja tieto diagnosoida ja korjata ongelma itse. Sä et oo enää tilanteen armolla, vaan sä hallitset sitä. Ja se on aika mahtava taito.